Hei! Törttiestä! Sä kylttiäkin ois pitänyt kuvata Ei päässä! Eiku kyltti! Ei tarise, ei saa naurattaa. Entäks ne meitä? Tulkaa nyt tänne. Hei! Pelkää. Porukat! Hoppaa. Hei, päästä! Ups, sumisin lähemmäs. Ei saa käyttää tätä. Sieltä ne tulee. Ne tulee. Tänne jo! Videokamera! Hei! Ihana. Olette suorassa lähetyksessä. Ups, eihän tätä lähetetäkään mihinkään. Hatuppeja. Anna, minä pidän sinne mursun! Minäkin pidän. Jolla on krabaatti! Ei vielä, joo. Ei vaan No, Jukke. Parasta! Pitäisikö junaa paikata paikalle? Kaunis piiras! Jorma! Jorma! Eikä! Ihana! Se vilkutti minulle yksi päivä. Se ajoi autolla ohi. Kello on 2. Vielä! Tuntuu! Älä meitä nyt 1, 2. Se on varmaan sellainen. Ei minä, kun minä kuvataan. Ne tulee tuolla. Ne 13. Näkyy junan pää. Missä? Mennään. Tangon kohdalla. Tuossa, auto eessä. Siinä ne... No on noin kaksi tyyppi tässä. Aha! Ukko! Eestä. Takaraivo on lähes koko ajan kuvassa, mut ei nyt siis. Tämä leijuu! Kiitos. Näytä tosi. Näkö se on mun... Miss mun tukka? Mä en näe mitään. Junaa! Kailaa! Hihi! Olet... Vääriä ärmyjä! Sara, harvinaista. Hei! Se ei tottele. Palvele pappurilla! Sanoin jo. Pääseekö sinne kuinka vai? Eikö siellä ole joku ikäraja? Joo, ja se maksaa 2 euroa. Jukke! Hei, täysin sinne kuvaus. Miksi te käytte? Harvinainen ilmestys. Hoppa pois. Hoppa pois. Mikä se on? Ei kameraa. Vähän tällainen edellisyydestä nyt outoja kuvia. Hups, Juna, mä kuvasin vahingossa sun niskaa. Käsi pois. Täks porkkana. Porkkana, joka löytyi mäkkärisalaatista. Tää. Koko alueen. Tässä päiväkirjaa. Kaikkia ja sitten tulee jotain ja jotain. Hyvä se, että on vaan piiloutunut. Käsi. Ota joku muu minun käsileppe! Äläkä! Kansi! Se on Juki. Sitten tarvarullaa. Kutsi sun käsi soi. Mä voin vastata. Eikö anna mulle? Sulla menee eteenpäin asia. Niin menee. Rosa on miesten askeleissa. Rosa on miesten askeleissa. Missä se on? Jukka! Jukka! Mitä? Ikuisesti housuissa. Hullu!
Kaksi ylös. Kaksi nopeita viereen taivutus. Eikö viereen yhtään taivutus? Okei. Pakko matkustaa. Yksi, kaksi. Ei se ole Leena. Mies! Joo, kyllä. Niin lähet vasemmalla. Se Leena sinun Yksi, kaksi. Toi näyttää Anki. Ei, tää on siis... Siimi. Tää on joku Iimi. Mihinkä maisemerit pitäisi mukaan? Kertaanko me vielä käydä fanssissa sillä välillä? Kertaanko me vielä käydä fanssissa, kun Maiju ei kerran osaa mitään? Mitä sinä teet? Enkä. Minä olen kuvaaja, etkä sinä. Kaja. Hymyile. Niille tapahtuu vasta. Kolmelta kiinni. Haluatteko syödä ketsuppia? Miten pitkään tää ottaa laittaa? Kerrotaanko me käydä? No känniläisetkin tuli kuva. On junan pikaruokapalvelu. Niin just tarvitaan vaikka porkkana jäätelöä ja Jogurttia. ketsuppia, jogurttia.